Welcome to Watch This -jakso. Hello everybody, uusi seikkailu voi alkaa. Hoplaa! Liskojen yö! Liskojen yö! Pääsy nyt aamustriimi everybody. Öpnä! Aha! Näyttää siltä, että linna tutkittu. Hei, mikä täällä on? Sapimaru! Sieltä löytyy heti! Delivered temple. Noniin, bööö! Chris Sapimaru. Divine abduction. Is it the... No, katso. Me jat! Tekkä, eikö tää olekaan Okami Warrior Woman? Ehkä me ei vaan nähnyt, että se pois on outu. Voi vit... Mitä per... Vammast? Ihan vitu vammast. Voiko Okami Warrior Womanit olla terrorbosseja? No se oli täysin epäreilu isku. Ja terror. Eikö ne lääkkeet auta tän kanssa sit kauaa? Vähän hankala tapella, kun on niin paska maasto. Ja terror, mitä vit? En mä tajua tästä bossista mitään. Alkaa ärsyttää. Liian vammasta en yritä. Ei! Aika huono säkä. Ollaan. Vitsi, miten tärsee paikassa? Se on vissiin kahvin vika. Jalat tärsee. Yes. Hyvä! Yes! Prayer bead, joo voi hitto. En saanut silloin sit pomoa, se vaan katos se pomo. Perhana. No, nyt se on kuollut ihan oikeastaan. Yes! Hyvä! Yes! Me tarvin tätä. Oho. Ups, ups, ups. Älä nyt sählä. Vittu! Älä sählä, ninja! Okei, hoitu. Yes. Hyvä. Grab iron! Palkin huikka. Klunk, klunk, klunk. Mr. Raven's Feathers. Hyvä löytö oli everyone. Okei. Joo, nyt näyttäis, että on kaikki prosteetiksit. Kato perkele. Elikkä saattaa olla vielä sittenkin joku. Alright, kiitos kun katsoitte tämän episodin. Ja niin edespäin. Niin sitä rataa.